Se vuosi taisi olla 86 tai 87. Isä valmensi kaupungin osajoukkojen mukana sitten. Oli jeesimmässä siinä, että sillähän se vieläkin toimii, että isät ja äidit sitä hommaa pyörittää niin kuin se oli 80-luvullakin. Isä vei Viinikan Ilveksen kaupungin osajoukkueeseen Vihiojan kentälle ja siellä sitten alettiin potkiin pallo Ilveksen paidassa. Siellä alkoi pelaaminen sitten ja sain pukea ensimmäisen kerran Ilveksen paidan päälle, niin se tunne ja välittäminen on edelleen läsnä, kun sen paidan laittaa päälle, että sille logolle tässä tehdään hommia ja Ilves on kumminkin tämän kaupungin, tämän maan paras urheiluseura, niin sitä ylpeänä saa onneksi edustaa edelleen. Olen kotosi Tampereelta alueelta, missä tavallaan Koiviston kylästä Viinikasta, niin siellä kasvetaan Ilvekseksi. Se on hyvin Ilvespitoista aluetta. Mut vietiin ekana Ilveksen jalkapallopeleihin ja Ilveksen jääkiekkopeleihin. Ja sitä myötä sitten niin kun musta on kasvanut yksi osa tätä isoa Ilvesperhettä, mikä koen olevani tällä hetkellä. Onhan se ollut uskomaton matka siitä, että missä niin kuin nyt mennään. Et ei sitä pikkupoikana ajatellut, että tulee pelaa jalkapalloa näin pitkään. Tietenkin sitä toivoi ja haaveili. Ja nyt kun sitten tässä asemassa on, että on pitkään saanut pelata kotikaupungin kannattamassaan seurassa, niin tietenkin toivoisi, että ei välttämättä tulisi tämä homma ikinä loppuun, mutta tietenkin se jossain kohtaa niinkin käy. Eka veikkausliigapeli tuli pelattua vasta 2010, taisi olla vuosi, että oliko se nyt silloin ikäistä tarkalleen 26 vuotta. Kaveenin Mikko, joka on nykyään maalivahtivalmentaja, niin oli silloin sen seuran ykkösmaalivahti ja mä olin kakkosmaalivahti. Mikko loukkaantui kesken pelin, niin sitten kesken pelin Pietarsaaressa kentälle ja sitten Mikko oli hetken sivussa, niin sai siinä jonkin verran pelata sillä kaudella. Niin se vuosi 2010 oli niinku hieno monellakin tapaa, että tuli eka veikkausliigapeli toki debyytti liigassa, mutta aikaisemmin sinä vuonna tietenkin syntyi ensimmäinen poika, niin oli niinku, kyllä se tietenkin menee sen vuoden niinku top ykköseksi, että jäi se debyytti kumminkin vuoden vaan kakkos siellä. Tärkein hetki mun uralla, ehkä tietty vanhemmalla iällä hoksaaminen siihen, että kuinka pitää harjoitella ja olla. Se on sitten mahdollistanut, että niin kuin vielä jaksaa ja kiinnostaa pelata. Kaksikymppisenä en ollut kovin lahjakas harjoittelija. Olin lahjakas jalkapalloilija ehkä, mutta en ollut lahjakas harjoittelija. Mutta nyt sitten 30-vuotiaana, 36-vuotiaana, niin olen oppinut enemmän sitä, että kun on tullut lahjoja siihen harjoittelemiseenkin ehkä jonkin verran. Niin se on niinku pitänyt uran vielä käynnissä. Olen oppinut omalta isältäni, niin on varmasti siis se kulttuuri. Käydään siellä peleissä. Että käydään Tammelassa kattoon pelejä. Käytiin Hakamettässä kattoon yhdessä aika montakin peliä. Ja sitten tietyllä tapaa
mikä siihen kulttuuriin kuuluu, niin nykyään mulla on se kuljetusvastuu viedä niitä omia junioreita sinne heidän harjoituksiin, että ei musta olisi tullut taas ilman isoa kuljetusapua, esimerkiksi minkä isältäni sain, niin ei olisi tullut ikinä jalkapalloilijaa, koska se siihen vaaditaan, että joku kuskaa sinne reeneihin, niin nykyään mä oon oppinut sen roolin sitten myös. Ihmisellä arvot muuttuu, kun ikää tulee. Että jos silloin ajatellaan 20-vuotiaana, 25-vuotiaana ajatteli, että jalkapallo on elämässä kaikki ja sitten tulee jälkikasvua, niin tällä hetkellä tietenkin se pelaaminen ja voittaminenkin on tärkeää. Mutta kumminkin ykkösasiana on se, että lapsilla on asiat hyvin ja he pääsee harrastamaan ja on terveenä. Ja niin kuin, että heistä huolehtiminen on niin kuin se ykkösasia ja sitten vasta omat toiminnat tulee niin kuin myöhemmin. Kyllä tavallaan oppi on se, että tosissaan silloin kun teet, mitä teetkään, mutta sitten samalla pitää pystyä nauttimaan. Nauttimaan ja se on niin kuin tärkein asia, että niin kuin, minkä mäkin kysyn joka reenin jälkeen, kun muksu hakee reeneistä, niin mä kysyn, että oliko kivaa. Ja kun se vastaus on, että oli, niin mä oon tyytyväinen. Mulle on ihan sama, että onko se reenit mennyt muuten hyvin tai huonosti, tai peli. Mutta jos on ollut kivaa, niin silloin siinä on järkeä jatkaa sitä pelaamista. Oot se sitten niin kuin aikuisissa miehissä ykkösmaalivahti, kakkosmaalivahti vai onko se pikkujunnu jossain pikkukentällä. Et kun on kivaa, niin se on tärkeintä. Mullahan jalkapallo on mahdollistanut sen, että mä oon niin kuin hyvinkin paljon ollut kotona. Minkä mä oon oppinut, niin että se, että on niin kuin läsnä siinä arjessa ja kaikessa tekemisessä. Että jaksaa kuskata ja jaksaa olla kiinnostunut sen lapsen asioista. Että se, että mahdollisimman paljon läsnä eikä omissa menoissa, niin sehän on niin kuin sille lapselle varmasti tärkeä.